Moikka kaikki, another day, another euro. Mä oon nyt pitämässä mun taukoa, mutta mä juon vaan kahvia ja sitten mulla on tässä suklaata. Et jos tästä sais vähän energiaa jatkaa kotikäyntejä. Tänään on aika kiireinen aamu. Meillä on tänään yhteensä 13 käyntiä, mutta käyntien pituudethan sitten vaihtelee. Et mulla on sitten puolipäivän jälkeen kahta pitkää käyntiä. Ai. Sitten vielä kirjallisen aamun lisäksi on tämmönen märkä keli ja synkkä ilma. Ei ole niin kylmä, se on vaan 6 astetta lämmintä. Ettei ole sinänsä kylmä.